Odessi, Odessi, se on Odessi, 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 se on Odessi, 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 se on Odessi, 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 yläpelis Odessi, Ruotsi kulta Odessi, Extreme White Ride, portti Oni, se on Odessi, Kiku Ville Kalle, nuska tyylä huulessa, Kiku Ville Kalle, nuska tyylä huulessa, jos sä haslat Odessi, tuu käymään HSL boy, kussareil työsäl himaan pääsee nopee boy, joten däppää boy, däppää boy, Fredit väittää ettei oo saanut pari tuntia, sit kun ne näkee sut ne pyytää pari vittu pussia, kuka ei oo